Hyvää päivää, kuka sä oot? Mikko Matala. Tää on mun S13 Nissan. Tää on Pro-luokan driftiauto. Ja mä voisin kertoa teille pienen esittelyn. Tää on yksi uutsit FE. Toyota V8-moottori, 4-litrainen. Tää on Holseti HX50 turbolla. Ja täältä voit näyttää. Voit näyttää, niin on. Hitun tomppa, mene nyt. Tässä matka taittuu mukavasti tällaisen relaxin takana. Nyt ihan vaan niinku relax. Raavassa pitää ottaa. Mikä hemmeti tää on? Tää on pesämäki. Täällä on jotain laitonta sivuluisuharrasta, mitä on harjoitettu. Meikö säkin tekee sitä harjoittamaan jotain sivuluisua? Mä ajattelin, että tohtiiko, mutta kyllä mä sitä ajattelin, että... Julkeatko sä niinku mennä nyt tänne? Julkean. Mä päätin, että mä pystyn siihen. Miten meidän apumies täällä niin, tässä tekee töitä? Tästä kun katsot, niin hommia on taas tehty. Nautit sä tässä? Nautin, kiva juhannus. Siis tätä sä oot aina halunnut tehdä. Niin todellakin töihin, kun tää kuuluu, niin se on mukava tehdä täällä juhannuksena. Joo. Miltä se näytti? Hyvältä näytti. Vissiin toimikin, että apumies on hoitanut hommansa kunnolla. Joo, täällähän näitä hoidetaan taas. Veiksi tuota irti, näkee jotakin vaja. Nyt on käyty ekat sudit sutimassa ja... Pääs kaksi kertaa. Vaihdetaan uut renkaat ja jätän taas kaksi kierrosta ja vaihdetaan uut renkaat ja joo. Silleen mennään, tää pidetään loppuviikolla. Eli tässä on meidän olevinaan kuski. Sitten, eli apumies auttaa miestä. Sitten cut. Apumies tekee jotain, niin cut. Ei vaan sit kun se onnistuu, niin sitten saa kuvaata. Joo. Ja kokeile, että kauheasti sotke sieltä letkusta tulee, niin nosta sen pystyyn. Tää on vakava operaatio. Mä hoidan tässä. Sä hoidat. On koulutettu tähän. Minkä niminen koulutus tähän hommaan? Se on tuo perusrakennus apu. Eli ei oo koulutus. Kyllä se meni ihan hyvin. Menikö meni eteen? Joo. Ei eteen. Kyllä mä luotin. Apumieheet se onnistuu. Joo. Mä ikinä en päätä. Mä annan tommosia luottotehtiä. Hirveen iso luottotehtiä. Ja nokkapeltiä tosiaan semmonen, että se aina pitää painaa kiinni. Et se ei vahingossa ole. Mä hoidan. Eikö sä osaa ajaa sille, että tää on auki? Joo, mutta on särkyy tullasi turha. Sä vaan tullasi nopeasti. No, eiköhän se on. It was at this moment he knew. He fucked up. Kunnolla. Ei hitto. Nyt ollaan sit tässä. Ei hemmetti. Aika surullista. No oikeesti, joo. Vai kytki akseli tai joku meni poikki. Kytki akseli. Yhden vuoden. Sulla ei tai olla hirveesti enää töitä. No, mulla olisi tuo vaajalaatikon korjaus tossa. Päätin rakentaa uutta vaihelaatikkoa. Joo, siitä se tulee. Tulla autossa osaat. Sä ite niinku käsin teet sen. Mä hoidan sen. Sen takia mut on palkattu tänne. Anssi on kaverina tuolla. Tää on kyllä hyvä tää apumies. On. Siis kaikki onnistuu. Vaikka mikä menis, niin osaat löytyy hyllystä. Kaikki löytyy. Uusi kone on tuo. Ei jos sitä ei kyllä oo. Tervetä! Siitä voit kyllä. Jää kiinni, mä vedän sen ulos. Tää on vitu hyvä, kun ei vaassi tuohon. Holkki ja vasara. Niin, tähän sopiva joku holkki. Tilanne onpi se, että tuo äskeinen vaihelaatikko, mikä me saatiin, niin sekin oli väärä. Pissi ei sitten enää ajeta. Ei ajeta, ei.
Joo. Kyllähän se näinkin menee. Niin missä oli reikä? Täytyy sanoa, että toi lasketaan reijät. No mitkä on fiiliksi? Hyvä, että tää on ihan mukavaa hommaa. Sillä kaikki meni niinku odotusti. Kyllä. Mä en kyllä niin paljon varautunut, että mä olisin vinssiä laittanut tuohon seinään, että joudutaan pikku porukkaan. Mulla on sama, mulla ei vinssiä. No mä haluaisin esitellä mun drifteri S13. Onks sinä hyvä laatikko? S13. Tää on mun S13 Nissani drifteri. Tappa. Voispä. Vitun tomppa, mene nyt vittuun. Kyllä taisi vaan pysyä puolella, niin taas on ihan ok. Ei tästä tuu yhtään. Mulle ei kattaa. Huomenta. Huomenta. Moi, tää on vähän kuin tää auto. Tää ottaa kyllä vettä ihan vittuusti. Mä otetaan oven kiinni. Meitä pitäis kuvaa. Nyt laitetaan kamoja kasaan ja meillä on täällä apumiehen lisäksi tämmönen toinen apumies. Tuli auttaa vähän renkaiden laitossa. Mä veikkaan, että meiltä meni lahjikko. Mä hoidan tän.